huomata erityisesti kovan tuulen vaikutus noihin teltarakenteisiin. Thank you.
kyllä. Kisapäivä päättynyt. Palaamme taas tänään toki vielä palkintojen jako. Saan loppukatsastuksen ja muiden näiden muodollisuuksien jälkeen. Tänään myös KZ2-luokan autojen katsastus. Kisarenkaat. Tää on varmaan aloitetaan Rotax Minimax-luokan palkintojen jaolla. Tänään ajettiin 16 kierroksen finaali ja tuossa finaalia, jossa kuudentena tänään numerolla 25 Henri Mertsalmi. Luokka Rotax Minimax. Eli Rotax Minimax-luokka ja kuudes tänään numerolla 25 Henri Mertsalmi. Viidentenä Minimax-luokassa tänään numerolla 50 Veeti Pulkkinen. Rotax Minimax-luokassa neljäs tänään numerolla 61 Rasmus Valsteen. Ja kolmas tänään Rotax Minimax-luokassa numero 63 Toni Herranen. Rotax Minimax-luokassa hopealla tänään numerolla 6 Joona Oskari Juurikka. Ja päivän voittaja tänään numero 17 Elias Vauhkonen. Paljon onnea palkinnoille Rotax Minimax-kuljettajille ja kiitos kaikille kilpailussa mukana olleille heidän mekaanikoille ja huoltajille. Ja virallisten valokuvaajien aika. Näin siirrytään eteen. Vielä kerran paljon onnea palkituille Minimax-kuljettajille. Siirrytään luokkaan OK Junior. Luokassa kuudes tänään numero 33 Jesse Salminautio. OK Junior luokassa viidentenä numerolla 7
7 William Alatalo. OK junioriluokan 4 numero 11 Rasmus Kortelainen. Tämän päivän osakilpailussa kolmantena bronssilla numero 97 Roope Ropanen. Osakilpailu kakkonen ja hopealla tänään numero 44 Jonne Ollikainen. Ja päivän voittaja tänään numerolla 69 Aksel Saarniala. Paljon onnea palkkatulille junior-kuljettajille. Kiitoksia kaikille mukana alleille. Virallisten valokuvien aika. Ja näin vielä kerran paljon onnea palkkatulille OK junior-luokassa. Siirrytään luokkaan OK. Ja tänään 6 numerolla 3 Paavo Konteri. Viides tänään OK-luokassa numero 14 Thomas Lindfors. Neljäntenä OK-luokassa numero 58 Niko Lehtonen. Kolmantena numero 56 Joel Aaltonen. Ja toisena tänään numero 4 Ilari Piisparan. Ja OK-luokan voittaja tänään numero 15 Konsta Lappalainen. Paljon onnea palkinnoille OK-luokan kuljettajille. Valokuvien aika. Maskotti siellä, kuulekaan. Se on meidän tiimin paras OK tänään. Vielä kerran paljon onnea palkituille. Ja kiitos kaikille mukana olleille. Nyt on lauantaiilla normaali ilta toimet. Renkaiden rekisteröinti. Ja tuo se katsoo ilmoittaa, että katsotukset ja